Holy Bible. Ja tässä ja meillä mukavasti meneekin sitten tämä päivä, kun käydään tämä lävitse. Ei laiskan. Luin tämän kirjan kannesta kanteen noin vuosi sitten ja olen tehnyt tänne alleviivauksia asioista, jotka minua sillä lukemuskertalla askarruttivat. Ja lähdetään tätä Genesisestä ensimmäisen Mooseksen kirjasta liikkeelle. Siinä ei nyt oikeastaan mitään. Mutta ensimmäinen, mikä sillä pani mietityttämään, oli tämä, että Adam ja Eeva saivat lapset, pojat Kainin ja Aabelin. Ja siinä tuli sitten veljessurma. Ja Kain poistui Herran kasvojen edestä ja asettui asumaan Noodin maahan itäpäin Edenistä. Ja Kain yhtyi vaimoonsa ja tämä synnytti Hanokin, joka rakensi kaupungin ja antoi sinne nimeksi Hanok. Erikoistahan tässä Genesiksessä on se, että alkuihmiset elivät lähes 1000-vuotiaaksi. Metusalem yhdistetään pitkäikäisyyteen. Että periaatteessahan sitä väkeä voi lisääntyä, voisi lisääntyä yksi vuodessa, ja jos sukukypsyys olisi sanotaan 20, niin jos eläisi 900-vuotiaaksi ja tekisi joka vuosi lapsen, niin kyllähän niitä tietysti olisi, mutta kun näissä, täällä on kauhean tarkat sukuluettelot ja siis useat lapset syntyvät isälle, joka on jo satoja vuosia vanha, niin esikoinen syntyy silloin. Mutta siis tähän palataksemme tähän jakeeseen 4:16. Kain poistui Herran kasvojen edestä ja asettui asumaan Noodin maahan. What the fuck? Mikä ihmeen Noodin maa? Tässä koko ajan on sellainen tunnelma, että siellä olisi niin kuin meillä ei tässä nyt kerrota ihan kaikkea. Ei sillä pitänyt olla mitään asutusta muualla. Ja 6. luku. Eletään vedenpaisumusta edeltävää aikaa. Siihen aikaan eli maan päällä jättiläisiä ja myöhemminkin, kun Jumalan pojat yhtyivät ihmisten tyttäriin. Ja nämä synnyttivät heille lapsia. Nämä olivat noita muinaisen kuuluisia sankareita. Siis, come on. Jumalan pojat. Tämäkin menee nyt ihan ristiin sen käsitteen ainosyntyinen kanssa, joka yhdistetään Jeesukseen. Niin mitä ne oli ne Jumalan pojat? Jotka syntyivät jättiläisiä vaan tyttäreiltä. Vedet nousivat nousemistaan maan päällä niin, että kaikki korkeat vuoret kaiken taivaan alla peittyivät. Vedenpaisumusmyytistöä on kaikissa kulttuureissa, ikivanhoissa kirjoituksissa.
jopa vanhemmissa kuin Raamatun tekstit kirjoitettuna ovat. Et kyllä täällä jonkunlainen tämmöinen katastrofi on ollut. Veden paisumus. Kalevalakin kertoo veden tukutuksesta, kun Väinämöinen iski kirveellä jalkaansa ja tuli veteen, ei veren, vaan veteen tukutus. Silloin hukkui kaikki liha, joka maan päällä liikkui. Kaikki ihmisetkin. Ja vedet vallitsivat maan päällä 150 päivää. Tämä ei käy mihinkään järkeen, että mistä se vesi tuli ja mihin se sitten hävisi. Jos kaikki vuodet Ararat myös peittyivät vedellä, niin tämän voisi jotenkin sillä tavalla ymmärtää, että jos sen yhdistäisi Atlantis-myytistöön, että manner uppoaa ja tulee niin valtavat vedentyrskeet, että ne lainehtii pitemmän aikaa ja tulee vähän korkeampaa tsunamia. Arkki pysähtyi 7. kuukautena. Vesi väheni vähenemistään. Noa avasi arkin ja sieltä tulivat sitten ulos Noan perhekunta. Tämä alkoi sitten kovasti lisääntyä maan päällä sukurutsaista. Hommaahan se nyt toki oli. Jos kaikki muut ihmiset maan päältä kuolivat, kun Herra katui luomistyötään. Herrahan ei ole täydellinen eikä pystynyt tuomaan mitään täydellistä. Ne täytyy sitten tämmöinen hävitys aiheuttaa, globaalinen hävitys. Noa rakensi alttarin Herralle ja otti kaikkia puhtaita ja karjaeläimiä sieltä arkistaan ja uhrasi polttouhreja alttarilla. Ja Herra tunsi suloisen tuoksun ja sanoi sydämessänsä, en minä koskaan enää kiroa maata ihmisen tähden. No niin, siis veljet ja siskot, menkää tonne nyt uhraamaan eläimiä, niin se Herra tykkää haistella sellaista kärventyvää lihaa. Ei saatana. Ja tätä minä olen miettinyt, mikä se olisi se Raamatun ohje tähän lihan syöntiin. Täällä sanotaan kyllä 9. luvussa sitten, että kun Jumala tekee liiton Noan kanssa, että kaikki mikä liikkuu ja elää olkoon teille ravinnoksi. Niin kuin minä olen antanut teille viheriäiset kasvit, niin minä annan teille myös tämän kaiken. Kaikki mikä liikkuu ja elää. Toki mä nyt sen jo ymmärsin. Että opetuslapset oli kaikki kalastajia ja se ihmetteko siellä kuin viidellä leivällä ja kolmella kalalla vai kuis pääsee. No mahtoisesti ollakaan, ne ruokittiin 1000 ihmistä, niin että siis kalaa on hyvästä ihmiselle. Mutta tässä nyt sitten sanotaan, että kyllä se sopii lihaakin syödä, mutta se on taas vastoin sitä pyhää käskyä älä tapa, jota kylläkin täällä Vanhassa testamentissa surutta tapetaan, me palaamme aiheeseen. Noan koko ikä oli 950 vuotta. Ja Noasta polveutuvat kansat. He ovat yksi kansa ja heillä on kaikilla yksi kieli. Ja sitten ilmestyy tänne Abraham ja Loot.
Abrahamiin häntä käsittelimme, kun täällä ei ole mitään Abrahamin kirjaa, mutta jostain syystä mormoneilla on Abrahamin kirja, joka olisi käännetty jostain egyptiläisestä papyryksestä tai kuvakirjoituksesta tai jostakin. Niin mitäs täällä on Abrahamista sitten? Ei kai mitään. Mutta Abrahamille, kun Jumala tekee liito hänen kanssaan, niin on liiton merkki. Pitäkää se. Ympärileikatkaa jokainen miehen puoli keskuudessanne. Ympärileikatkaa esinahkanne liha. Se olkoon liiton merkki. Sukupolvesta toiseen. Ympärileikattakoon jokainen poikalapsi 8 päivän vanhana. Joo. Ympärileikkaamaton miehen puoli, jonka esinahan liha ei ole ympärileikattu, hävitettäköön kansastansa. Hän on rikkonut minun liittoni. Todisesti, tosi todisesti. Kuinkahan monelta suomalaiselta kristityltä on esinahka leikattu? Kuvarasi tässä käy. Herra vierailee Abrahamin luona. Ilmestyi hänelle Mamren tammistossa. Abraham nosti silmänsä ja katseli. 3 miestä seisoi hänen edessänsä. Hän meni heitä riemuiten vastaan ja oletti, että siinä nyt on sitten Herra. Herrani, jos olen saanut armon sinun silmesi edessä, älä mene palvelijasi ohitse. Minä tuon palasen leipää teille ja juotavaa. Ja he sanoivat, tee niin kuin olet puhunut. Abraham riensi karjaan, otti nuori ja kauniin vasikan ja antoi palvelijalle, joka ryhtyi nopeasti sitä valmistamaan. Voita ja maitoa. Ja nämä 3 sitten alkoivat syömään. Utelivat, että missä se Saara on, että vuoden päästä hän on sitten synnyttävä poikalapsen. Miksi Saara nauroi? No, sen takia, kun ei ollut kuukautisia tullut enää vuosikymmeniin, että no ei siitä nyt mitään, mutta täällä nyt oli jonkunlainen porukka, minä olin menossa Sodomaan ja Gomorraan tutkimaan tilannetta, kun siellä oli tehty jotain syntiä. Ja sitten Herra loittoni pois tästä 3 miehen ryhmästä ja sitten sanotaan, että nämä 2 enkeliä, ne olivat siis enkeleitä, nämä 2 miestä, ja ne oli just niin kuin syönyt ja juonut. Mä jotenkin olen kasvanut lapsesta asti semmoisessa käsityksessä, että enkeli on semmoinen. Ainakin kansakoulussa annettiin aina semmoisia merkkejä opettajalaito noihin kaunokirjoitusvihkoon ja muihin, missä oli enkele, että siivet oli näin. Ja kyllä me ollaan kasvettu uskossa, että enkeli ei ole lihaa ja verta. Ja että niilläkin nälkäkin vielä olisi, että kyllä mä nyt rupean pitämään täällä kuivamuonaa jonkun verran tässä, että jos sattuu Herra tai enkelit poikkeamaan tänne, niin saa sitten syödäksensä ja juodaksensa. Joo. No, Sodomassa ja Gomorrassahan oli varmaankin homoseksuaalisteilla valta maan päällä.
Herra antoi 100 Sodoman ja Gomorran päälle tulikiveä ja tulta taivaalta. Lootin vaimo muuttuu suolapatsaaksi. Maasta nousi savu niin kuin pätsin savu. Tähän kuulostaa taas sitten, jotta siinä olisi atomipommi pudotettu. Ei, tämä on kamalaa, että siinä siis tapettiin kaksi kaupungillista, siis Jumala ihan itse tappo kaksi kaupungillista ihmisiä. Ei se homous niin suuri synti voi olla, että mä en ymmärrä. Auttakaa nyt minua joku, jolla on tietotaito ja ymmärrys suurempi, niin mitä tää tämmönen peli oli. Joo, no niin, ja sitten tässä on tätä. Nyt kun ei tää ole sukurutsaa oikeastaan tarvinnut harjoittaa, kun tai samaa sukuahan geneettisesti oli kaikki vedenpaisumuksen jälkeen, mutta ettei nyt ihan näin, niin kuin tässä nyt kerrotaan sitten ensimmäisen Mooseksen 19. lukuun. Ja tämä Loot. Niin hän oli kaksi tytärtä, jotka mietiskeli näin, että isämme on vanha, eikä tässä maassa ole ketään miestä, joka voisi tulla luoksemme siten, kuin on, kun on kaiken maan tapa. Mitähän se? Tule, juottakaamme isällemme viiniä ja maatkaamme hänen kanssaan, saadaksemme isästämme jälkeläisen. Niin he juotivat sinä yönä isällensä viiniä. Ja vanhempi meni ja makasi hänen kanssaan, eikä tämä huomannut, milloin hän tuli viereensä ja milloin hän nousi. Seuraavalla päivänä sanoi vanhempi nuoremmalle, katso, minä makasin viime yönä isäni kanssa ja juottakaa hänelle tänäkin yönä viiniä. Ja mene sinä ja makaa hänen kanssaan saadaksemme isästämme jälkeläisen. Niin he juotivat sinäkin yönä isällensä viiniä ja nuorempi meni ja makasi hänen kanssaan, eikä tämä huomannut, milloin hän tuli viereensä ja milloin hän nousi. Ja niin Lootin molemmat tyttäret tulivat isästänsä raskaiksi. Joo. Vanhempi synnytti pojan. Hänestä polveutuvat moabilaiset tähän päivään asti. Nuorempi synnytti Ben-Ammoni-pojan ja hänestä polveutuvat ammonilaiset. Nämä on ihan mielenkiintoisia. Tämä nyt koitan jatkossa etsiä vähän jotain. Tämä nyt oli vain sitä lämmittelyä. Tämä kieli on oikein. Täytyy juoda teitä ja polttaa tupakkia. Vähän jumpata.